Kertokaa vielä, keitä te olitte. Antti Kolari, asian hallituksen varajäsen Helsingistä. Mun nimi on Mervi Elina Piispanen ja on vertaisohjaaja Pohjalta. Jyrki Kuoppala on opiskelujen tiimoilta aika monesta kulmasta oikeastaan viime aikoina katsellut myös näitä oikeudet. Asia on oikeustiedettä ja sitten on myöskin näitä sote-asioita opiskellut sit vähän siihen liittyen. Ja sitten on myöskin tosi antoisa kurssi, oli sellainen kuin erityisopetuksen sosiologia, joka käsitteli oikeastaan vammaisuuden vähemmistömallia tai vammaisuuden sosiaalista mallia, joka oikeastaan tiivistettynä tarkoittaa sit sitä, että se ei ole välttämättä niinkään kysymys jostain yksilön ominaisuudesta, vaikka puhutaankin vammaisuudesta, vaan niin kuin miten on ihan YK-vammaisoikeussopimus, että määrittyy vuorovaikutuksessa yhteisön kanssa. Eli autismin kohdalla tosi paljon näkyy siinä, että jos maailma on rakennettu neurotyypillisten ehdoilla, niin sellaisessa tulee paljon toimintarajoitteita siitä, että ei ole huomioitu yksilöllisyyttä ja aistiherkkyyksiä noin käytännön esimerkkinä ja kaikenlaista muuta. Ja. Minä olen Antti Salo ja olen Turusta, olen tuolla omituiset otukset pyöri ja siellä olen ollut ohjaajana siellä Aisti ry ja ASY yhteistyössä vertoit sitä ja olen VD-hankkeessa niin teknisenä laatijana siinä nettisivujen tekemisessä. Nyt me haluttaisiin kuulla teiltä jokaiselta vähän, että mitä tästä viikonlopusta ja tapahtumasta on jäänyt päällimmäisenä mieleen. Tilat, missä on oltu, vaikuttaa aika loistavilta ja sopivilta tämä Kalliolla. Settlementitalo, mitä on nimeltä. Ja tänne pääsee tosi helposti ja silleen niin kuin, ja sitten on ollut niin kuin aistillisesti esteetön silleen niin kuin omalla tavallaan pääosin. Ja sitten sekin, että täällä on järjestetty tosi hyvin toi kahvihomma ja kaikki tollaset. Ja sitten se, mitä on tullut niinku mieleen näiltä päiviltä, niin toi niinku autismi ja sitten tietysti toi, mitä Henkka piti, toi sukupuolen kokeminen ja sit transsukupuolisuus ja kaikki nuo muutkin jutut, mitkä liittyy siihen ne asiantuntijaluennot, sen vähän, mitä kerkis tosiaan kuuntelemaan siinä, niin se oli aika mielenkiintoista. Semmoista niin kuin silmät ja korvat avaavaa juttuun, mitä voisi itsekin tutkia sinne niin kuin mielenkiintoista. Semmoista kaikkea. Vertaisuutta on ollut niin oikeastaan tietysti joka puheenvuorossa suunnilleen tosi paljon. Mulle jäi mieleen se Trans ry:n edustajan puheenvuoro, jossa oli tästä osallisuudesta ja oikeuksista, että minkälaisissa rooleissa sitten, kun yhteiskunnassa tehdään ratkaisuja, jotka koskee esimerkiksi autisteja ja transihmisiä, niin minkälaisissa rooleissa sitten asianomaisia itseään kuullaan ja siinä oli paljon myös tosi hyvää asiaa ja minusta on paljon niin kuin samankaltaisuutta neuromoninaisuudella ja sukupuolen ja seksuaalisuuden moninaisuuden kysymyksillä ja miten yhteiskunta suhtautuu ja miten moninaisten ihmisten oikeudet pitäisi ottaa yhteiskunnassa huomioon ja kuulla ihmisiä. Mä oon saanut täältä paljon näitä kokonaisuuksia, miten ne limittyy, ja niin kun oli ehkä vähän hämärä, että onko luennot hauskoja, mutta sitten kuitenkin aika tiiviisti eri kokonaisuuksia, ja ehkä olen aikaisemmin muissa yhteyksissä ollut niissä enemmän henkilökohtaisesti, niin tämmöinenkin linkittää toisiaan, ja tuntuu, että muodostuu semmoisia erikoisalueita, jotka sitten ei näe toisiaan, niin toisensa näkeminen on myös sitten hyvin tärkeää, koska ehkä autismikin useat henkilöt sitten potevat sitä yksin tai eivät yksin ja sitten myöhemmin on myös yhteisöjä ja nyt sitten noin muidenkin yhteisöjen kanssa metayhteisöjä. Niin joo ja sitten vaikka osa oli verkossa osallistumassa näille Outvave-päiville, niin täällä on ollut semmoinen tietynlainen spiriitti, niin kuin semmoinen hyvä, tiettikö, semmoinen yhteisöllisyys ja sitten semmoinen
semmoinen niin kuin, että on luotu semmoista tiettyä henkeä, että ei niin kuin tarvitse olla tiettyjen asioiden kanssa yksin. Ja sitten on saanut jutella niin kuin kaikista jutuista silleen. Olen kokenut nämä päivät tosi voimauttaviksi ja semmoisiksi. Niin kuin, että täällä ei ole tarvinnut kokea semmoista toiseuttamista ja semmoista, mitä on joskus, niin kuin, että, niin kuin mitä havistoi siinä mun kirjoitusryhmässä esille, että hän koki sen autismidiagnoosin saamisena sille, että ihan kun olisi tullut kotiinsa, kun sai sen juttunsa ja sitten selvisi ne, tai sitten kun sai kiinni niistä omista kyvyistä ja semmoisista asioista. Niin sillä, tai puhuinko mä jotain puhutaan? Ihan asia. Niin, no, mutta kuitenkin. Mä myös tykkäsin tuosta kirjoittamista, kun musta se oli kiva toimiva muoto keskustella ja jutella ja viedä asioita eteenpäin täällä, kun oli parissa näitä kirjoituspajoja sitten myöskin näissä vertaiskeskusteluissa, mitä nyt olikaan autismin kuvauksissa. Musta se oli tosi hyviä, oli siellä autismin kuvauksissa. Ehkä mä haluaisin ihan mielenkiintoista kysyä, että mitä teillä jäi niin kuin mieleen tuosta autismikirjon kuvailusta, mistä tänään puhuttiin? Oli käypähoito ja Hetan alustusta ja sitten työpaja. Ylläri pylläri. Kuka aloittaa? Tääks minun luntemalla, kun oma osuus jäi siitä kuvailusta sanomattomalla lunttaan siitä, niin kuin esittämättä varsinaisesti, niin mä vähän lunttaan siitä. Niin liittyy oikeastaan just vähän siihen sosiaaliseen malliin, niin moni on kommentoinut sitten tämmöistä neuroerilaisuutta ja aistierilaisuutta, esimerkiksi äänitunto, aisti, maku, muut herkkyydet, niin mun mielestä siinä on, niin kuin, ne on hyviä elementtejä, mutta sitten semmoinen vaikeudet yhteisössä ja toisaalta sitten vahvuudet ja asema yhteisössä oli semmoisia ajatuksia, mitä mulle tuli mieleen, että jossain olen niin kuin itse heittänyt joskus, että monilla voisi niin kuin tämmöisestä vammaisuusmallin mukaisesta tavallaan niin kuin ongelmista voisi liittyä 80% ehkä ympäristöön ja 20% yksilöominaisuuksiin. Ja tuommoisessa kansainvälisessä Outscape-seminaarissa oli yksi, joka oli tutustunut näihin asioihin, heitti ihan samaan mallin tyytyväinen, niin kuin päädyttiin samaan. Ja eli nämä rakenteet ja syrjintä niin kuin estää ja osallisuutta yhteiskunnassa, ja sitten kun mietitään, joskus täälläkin on puhuttu sitten käypähoidosta, ja että onko nyt sitten autismi jotain niin kuin sairaus, tai diagnoosi, mutta onko se sairaus tai vamma tai mikä, niin mun mielestä niin kuin semmoinen vammaisuusmalli on se sopivin. No nyt ei pidä liikaa kaikkea, mitä mä kirjasin, mutta sitten yhden lainauksen kirjailija George Bernard Shawlta haluan tähän laittaa, että sellainen, että liittyy vähän näihin vahvuuksiin, että mukautuva, järkevä ihminen sopeuttaa itsensä maailmaan. Mukautumaton, kohtuuton ihminen sitkeästi yrittää mukauttaa maailman itseensä. Tämän vuoksi kaikki edistys on mukautumattomien ihmisten harteilla. Tätäkin on George Bernard Shawta jälkikäteen arveltu autistiksi häntäkin. Se, mitä mä haluaisin vielä sanoa näistä vavepäivistä, niin se, mitä tuli näistä, ja ylipäätään näistä nettiryhmistä ja sitten täältä niin kuin live-tapaamisista silleen. Tuntuu, että ihan kun meillä olisi joku oma mikro tämmöinen yhteiskunta tavallaan silleen, että kun tulee niin kuin eri puolia, niin kuin vertaisia ja kaikkea. Ja sitten jossain vanhassa APD:ssä oli semmoinen tyyppi, joka keksi jonkun sarjakuvan, että siinä oli presis assi ja presidentti. Ja ne seikkaili siinä sarjakuvassa. Sen mä, niin kuin, että onkohan se presidentti joku pääministeri vai mikä se on. Presis assi sitten meidän valtakuntamme. Joku päättävä elin sitten vielä. Pitääkö joka vuosi meitä valitsee tapahtumayhteydessä vuoden, mikä se oli, presidentti? Eikö presis assi. Presis assi, okei. Okay. Niin. Sen olen huomannut, että näitä, kun toiset käsittää nämä, niin tulee semmoisia sanoja, mitä mä en ole ennen törmännyt, mutta mä asiallisesti tiedän, mitä niillä tarkoitetaan.
sitten puhuttiin siinä, että kenen sanaa uskotaan. Siinä, että siinä usein se, että kuka tekee jotain, niin tietääkö se, mikä sen vaikutukset on. Ja sitten jos se vaikutus tulee, niin tuleeko se feedback takaisin ja ohjaako sitä toimintaa. Kaikilla ei sitä kaikkia tietoa, niin siinä on tosi jännästi ja tuntuu nyt sillä tavalla ainakin hyvin, että hyvin monenlaisia näkemyksiä on tullut. Ja mitään ottaa yhtenä totuutena, että niistä pystyy ehkä sitten siihen paneeliin liittyen suomalaisen tapaan hybridisoimalla niitä asioita. Niin, ja kolmas juttu oli se, mitä mä olen kokenut tällä, että tällä ei tarvitse pelätä semmoista sosiaalista erilaisuutta, semmoista, mitä monissa muissa paikoissa tarvitsee pelkää. Se kuulostaa ihan todelliselta ajatukselta. Niin. Musta tuntuu, että ainakin meille on tuolta etäosallistujatkin ollut aika arvollisia. Niin on. Tämä yksityiskohtana eilen kävellen toteutettiin yksi semmoinen keskustelu tuolla Alppipuistossa Linnanmäen lähellä, missä me käveltiin. Ja se perustui siihen, että oli niin kaunis ilma ja tämä ajankohta on näin varhainen. Aikaisempana ajankohtana, joka oli autoalue edeltäjällä aina marraskuussa, niin ei varmaan olisi pidetty lähteä ulos kävelemään. Niin. Että ehkä, en tiedä mitä tämä jatkossa pidetään, mutta ajankohta on ehkä hyvä kuitenkin tässä syyskuussa. Niin joo. Mitä mieltä te olette, jos minä tai joku lukisi sen autismikuvailutekstin? Jos jollakin on hyvä teksti, niin voisi lukea tähän luvun. Mä en tiedä, onko meillä tekstejä nyt. No mulla on ainakin se mun haittaaksi. Ei, sä voit lukea sen. Mä haen sen tekstin tuosta. Terve lukee vielä sen, mutta ehkä me kiitetään tässä kohtaa paneelia, että saatiin tämmöinen hyvä keskustelu tähän loppuun. Tässä tällainen pieni loppukevennus. Mikki on siinä. No se voi. Toivottavasti tämä kuuluu sinne verkkoon. Kirjoitin aamupäivällä tämmöisen autismikirjoaiheisen tekstin. Minulle autismikirjo on itse asiassa neurobiologista erityisyyttä parhaimmillaan. Joissakin palikkatesteissä, joita tehtiin Shrinkilässä, olin tavallista nenttitaplaa ja älykkäämpi sekä lahjakkaampi. Olen kaikella tapaa ylpeä omasta autismileimastani. Minulla on myös kaikenlaisia erityismielenkiinnon kohteita, joista yksi ehdottomasti on Apple ja siihen liittyvät jutut. Kateelliset monasti spekuloivat ja kohdistavat minuun kaikenlaisia tyhmiä argumentteja liittyen erityismielenkiinnon kohteisiin. Minusta se on loukkaavaa. Kaikki eivät myöskään ymmärrä juttuja. Mutta onneksi vuosien saatossa olen löytänyt vertaisistani ymmärtäväisiä ja samoja juttuja käsitelleitä ihmisiä. Minusta olisi elämä ehkä oravan pyörässä juoksemista, jos sen olisi autismin kirjolla. Kuitenkin autismin kirjon haasteista huolimatta voin tehdä aivan samoja ja tuikitavallisia juttuja kuin nentitkin. Myöskin esimerkiksi erityinen järjestöhajulla on ollut, ainakin vuosia sitten. Joskus minua on ärsyttänyt älyni aliarviointi ja analysointi, mikä minulle sopii ja mikä minulle ei sovi. Olenkin näille tyypeille haistattanut pitkät ja tehnyt juuri sellaisia asioita, joita itseä lystää, olematta kenellekään tilivelvoa. Se oli sellainen. Kiitos. Se oli hyvä teksti. Joo, kiitos. Kiitoksia. Ja sitten mä varmasti vaan haluaisin kiittää kaikkia osallistumisesta ja jaksamista ensi viikkoon. Meillä on ollut aika hektinen viikonloppu varmaan kaikilla. Kiitoksia ja heippa. Kiitos.